No niin, nyt sitä testaillaan. Tai tehdään video tästä, kuinka mennään tästä roskiksille. Roskiksille mennään. Äkkiä tästä roskiksille, täällä sataa vettä. Mä pitis hännykkää ihan kastella täällä hirveesti roskiksille. Nyt sitten suristellaan tästä roskiksille äkkiä. Vaan täällä tulee jonkunlaisesti vettä. Ei pitis kastua täällä kovin kauheesti täällä pitis kastua täällä ulkona. Ulkona sitten pitis kastella itseäni hirveesti tässä sateessa. Tässä vesisateessa pitis melkein hirveesti itteni kastella tässä. Ei muuta kuin katsella ja näkyllä miten täällä roskiksilla menee. Ja muuten tässä menee tää päivä. Täällä sataa aika jonkun verran. Ei vitti kastella. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä roskiksilta tähän.